Moikka! Mä halusin vähän kertoilla omia todistuksia, mitkä liittyy niin kuin rahaan ja antamiseen ja siihen, miten Jumala on pitänyt huolta. Ja mä suosittelisin, että jos sulla on mahdollisuus nyt ennen kuin kuuntelet tämän, niin kuuntelisit sen mun videon, missä mä puhun kymmenyksistä, koska se on niin kuin semmoinen perusta kaikelle antamiselle ja kaikki nämä todistukset myös, mitä mä tässä nyt jaan, niin on tapahtuneet sen jälkeen, kun mä oon alkanut palauttamaan kymmenykset. Ja mä oon tehnyt sitä jo vuosikausia. Mutta ei mennä nyt kymmenyksiin sen enempää. Please kuuntele se video tai katso se video, jos suinkin pystyt ennen tätä näin. Mutta nyt niitä todistuksia, mitä mulle on tapahtunut. Ja nämä kaikki liittyy siihen, että minä olen ensin antanut ja sitten Jumala on niin kuin vastannut mulle. Nämä on kaikki sellaisia, että mä oon ollut kuuliainen Jumalalle ja tehnyt mitä hän on niin kuin pyytänyt. Hän on pyytänyt mua luopumaan jostain, tai antamaan tietyn summan tai antamaan tietylle henkilölle ja sen jälkeen niin kuin hän on vapauttanut mulle jotain, mitä mä oon tarvinnut. Ja ensimmäisenä tuli mieleen tällainen monen vuoden takaa, kun mä muutin Lappeenrantaan Raamattukouluun ja mä jätin mun työpaikat ja kaikki. Ja mä olin silloin tosi huono taloudenhoitaja, huono rahankäyttäjä, tai sanotaanko, että mä olin vähän liiankin hyvä rahankäyttäjä, että se ei oikein pysynyt pitkään mun pankkitilillä. Mä olin siinä ollut jonkun aikaa silleen, että en ollut töissä ja en varsinaisesti mitenkään kierinyt rahoissani. Sitten Jumala kutsui mut Lappeenrantaan, seurakuntaan ja Raamattukouluun ja mun piti sitten maksaa takuuvuokra ja sitten mun piti maksaa niin kuin ensimmäisen kuun vuokra ja mun asumismenot oli noussut aivan hurjasti, kun mä asuin edellisessä kaupungissa, niin suunnilleen puoli ilmaiseksi. Sitten mulla ei ollut niin kuin oikeasti sitä rahaa, että mistä mä maksan niin kuin 2 vuokraa, kun mulla ei myöskään ollut edellisessä kämpässä niin kuin takuuvuokraa sisässä. Niin se oli vähän sellainen jännittävä paikka. Ja sitten mä olin seurakunnan kokouksessa, että siellä tuli sitten niin kuin uhrin aika tai kolehdin aika, miksi nyt kukakin sitä kutsuu. Ja sitten mä kysyin tällä Jumalalta, että no, mitä sä haluat, että mä annan? Ja mä koin aivan selvästi, että anna 100 euroa. Mä olin silleen, että ei vitsi, että 100 on kyllä niin kuin tässä katastrofissa niin kuin aika iso raha. Että, Ja sitten mä siinä pohdin ja sitten mä tulin siihen tulokseen, että no, joka tapauksessa mulla ei ole sitä tarvittavaa rahasummaa niin kuin kasassa, niin se on ihan sama, vaikka mä annan sen 100, minkä Jumala pyysi. Et joka tapauksessa multa puuttuu. Sitten multa puuttuu vaan 100 enemmän. No mä päätin, että mä annan sen. Ja sitten siitä meni jonkun aikaa, tai siis puhutaan nyt ihan vaan päivistä, niin mun yksi sukulainen oli kuullut, että mä oon tulossa Raamattukouluun. Ja hän ei siis ole uskossa eikä millään lailla edes kiinnostunut Jumalan asioista, mutta hän antoi mulle monta 100 euroa. Mä en enää muista tarkkaan, että paljonko se oli, mutta se oli useampi 100, millä hän halusi mua siunata, kun kuuli tästä. Ja sitten oli joku muukin, joka antoi, mutta mä en enää muista, että kuka se oli. Mutta mä muistan sen, kun Pyhä Henki sanoi, että me katso sun pankkitiliä ja joku oli laittanut mun tilille silloin rahaa. Mä sain sillä lailla sitten niin kuin ne vuokrarahat ja takuuvuokrarahat sitten kasaan. Ja mä olin aivan
ihmeissäni tästä, ja se oli itselleni niin kuin valtavan suuri todistus siitä, että mä olin kuulijainen siinä, mitä Jumala pyysi mua tekee, ja sitten hän niin kuin antoi mulle kaiken sen, mitä mä tarvitsinkin, ja muistaakseni siitä jäi myöskin vielä sitten yli. No sitten sillä samana syksynä, kun mä sitten Lappeenrantaan muutin, ja siinä silloisessa seurakunnassani niin meillä oli kokous, missä oli sitten yksi vieraileva puhuja, ja hän sitten otti siinä uhrin, ja sitten hän sanoi, että jos ei sulla nyt ole niin kuin mukana, niin sä voit antaa tällaisen niin kuin, lupausuhrin ja tuot sitten sen rahan seuraavana päivänä. Ja sitten mä taas siinä rukoilin mielessä, että no Herra, että mitä sä haluat, että mä annan. Ja mä sain ihan selkeästi summan, että 70. Ja se oli sellainen summa, minkä mä pystyin antamaan, mutta se oli myöskin semmoinen summa, joka kyllä silloin tuntui todella, että se oli niin kuin oikeasti uhri. Eli uhri on semmoinen, että sen antaminen ja siitä luopuminen niin kuin oikeasti tuntuu jossakin. Ja yleensä se ei tunnu hyvältä, se tuntuu pahalta. Ja se tuntui silloin pahalta mulla se 70. Mutta mä sitten seuraavana päivänä mä tulin sinne kokoukseen ja mä annoin sen, minkä mä olin luvannut. Raamattu muuten sanoo, että täytä lupauksesi, mitkä sä oot Herralle antanut. Niin mä tein sen. Ja sitten samaisena iltana sit kokouksen jälkeen, mulla nousi tosi vahvasti hengessä sellainen niin kuin rukous, missä mä julistin, että mun velat on maksettu. Ja seuraavana aamuna mä heräsin siinä ja oli aamupalalla. Mulle soitettiin pankista. Ja ne sitten, että nyt kun tää sun yksi laina täältä on maksettu pois, niin siihen liittyi joku vakuutushomma, ja jotain mun piti sitten, että mitä mä haluan sille vakuutukselle tehdä. Ja ne sitä kysyivät. Mä olin ihan, että siis anteeksi, että mikä on maksettu, kun mä tiennyt yhtään mistään mitään. Ja se siis koski mun autolainaa. Mulla oli pankista semmoinen muutaman tonnin autolaina. Tai 3 tonnia tai sitä luokkaa. Niin se oltiin käyty maksamassa pois. Ja siis mun sukulainen oli marssinut pankkiin sinä kyseisenä aamuna ja halunnut maksaa sen mun autolainan pois. Ja taas mä olin aivan niin kuin huulipyöreänä, että herranen aika, että eihän tämä on niin kuin todellista. Ja hypin ja pompin ja kiitin Jumalaa. Ja olin siis niin kuin, no voitte kuvitella, että miltä semmoinen niin kuin tuntuu. Se oli ihan niin kuin mieletön juttu. Sitten yhden kerran oli sellainen homma, kun mä olin siellä Raamattukoulussa ja meillä oli semmoinen niin kuin vapaaehtoinen lukukausimaksu. Meitä kehotettiin niin kuin käyttämään meidän uskoa sitä kohtaan, että me saadaan se maksettua, mutta että se ei ollut niin kuin semmoinen pakko. Mutta mä halusin maksaa sen, koska mä sain niin paljon siitä Raamattukoulusta ja niiltä opettajilta ja niin kuin niittää hengellistä hyvää, niin mä halusin sitten niin kuin antaa maallista hyvää, eli rahaa siitä niin kuin seurakunnalle. Ja mä rukoilin, että Herra, anna mulle jostakin, niin kuin, paljonhan se nyt oli, se oli joitain satasia, ehkä joku 600 olisiko ollut, mitä mä niin kuin tarvisin, ja mulla ei niin kuin sillä hetkellä ollut irrottaa semmoista summaa. Sitten mä tein silloin mä möin semmoista kosmetiikkasarjaa, ja sieltä oli sitten, mäkään en enää tarkkaan muista, että miten se meni, mutta sieltä oli tullut mun pankkitilille niin kuin rahanpalautus. Ja se oli sit suunnilleen just sen verran, mitä se lukukausimaksu sinne Raamattukouluun oli. Ja
mä olin ihan ihmeessä, että mikä juttu tää on. Ja sitten mä soitin sinne firmaan, että hei, että onko siellä tapahtunut joku virhe, että mulla näkyy pankkitilillä tällainen ja tällainen niin kuin rahanpalautus teiltä. Mä en nyt tiedä yhtään, että mikä tää on. Ja ne sanoivat, että ne selvittää asiaa ja ne palasivat mulle päin ja ne sanoivat, että ei heillä näy täällä yhtään mitään, että ei kaikki ihan kunnossa niin kuin heidän puoleltaan. Ja mä olin sitten, että selvä homma, eihän siinä asia kunnossa, hyvää päivän jatkoa ja mä maksoin sitten sen Raamattukoulun lukukausimaksun siinä niillä rahoilla, joita mä en oikeastaan olisi ymmärtänyt, että mistä ne tuli. Mutta se oli hieno tunne, kun mä sain maksaa sen. Mä olin siitä tosi iloinen ja mä en olisi pystynyt siihen ilman Jumalaa. Ja mä uskon, että se oli sellainen juttu, että Jumala näki sen mun sydämen siinä, että mä halusin oikeasti sen maksaa, niin hän sitten järjesti tolla lailla. En mä oikein ymmärrä, mitä hän siinä niin kuin teki, mutta en minä sitä tarkemmin jäänyt kyselemään, että mä sitten tein sen, minkä mä olin halunnut tehdä ja kokenut tehdä. Sitten oli kerran sellainen tilanne, mä istuin seurakunnassa ja mun vieressä istui yksi nainen ja Jumala sanoi mulle, että anna sille 5. Ja mä olin silleen, että 5 niin kuin, tuntui vähän hölmöltä, niin kuin, jotenkin, että niin pieni summa tai sillai, mutta ei Jumala ajattele niin. Ja mä ajattelin, että no, mä annan sille 5, ei mulla enempää käteistä ollutkaan ja mä annoin sen hänelle. Ja meni ehkä muutama minuutti, kun sitten yksi ystävä seurakunnasta käveli mun luokse ja ojensi mulle 50. Että tossa, että Jumala käski antaa sulle 50. Mä olisin, että no hyvä tavalla, että se oli nopea niin kuin tämmöinen kylväminen ja niittäminen, että oho. Ja en mä niinku sitäkään oikein ymmärtänyt, että niinku, mitä siinä tapahtuu. Tai no ymmärsin mä sen, että mä olin kuulijana, mä tein sen, mitä mä koin. Ja mä en todellakaan odottanut, että joku tulee ja antaa mulle heti niin kuin takaisin sen summan. Mutta näin kävi. Me ei kuitenkaan voida oikeasti niin kuin, sit antaa sellaisella sydämellä aina, että tai siis meidän tulee odottaa Jumalalta. Hän maksaa aina takaisin. Me ei voi ikinä antaa, niin kuin se menee englanniksi, että we cannot outgive God. Mä en osaa vaan nyt niin kuin sanottaa sitä suomeksi, mutta se tarkoittaa siis sitä, että mitä sä annat, niin Jumala antaa sulle aina enemmän takaisin. Ja tietyllä lailla meidän pitää myös niin kuin odottaa sitä, että kun me annetaan, kun me kylvetään, niin me tullaan myös niittämään sitä, mitä me ollaan kylvetty. Tähän aiheeseen me voi mennä joskus niin kuin myöhemmin. Mutta että se meidän sydämen asenne siinä antamisessa ei kuitenkaan voi olla niin kuin ahneus. Silleen, että no nyt mä annan 100, jotta mä voisin niittää 1 000 ja sitten mä annan sen 1 000, jotta mä voisin niittää 10 000 ja niin kuin semmoinen vääränlainen ahneus meidän sydämessä, niin se ei niin kuin toimi ja se ei ole hyvä ja sen Jumala haluaa oikeasti kitkeä meistä pois. Eli että sekään, että kun mä annoin tälle rouvalle sen 5 €, niin mä en tehnyt sitä semmoinen ajatus sydämessäni, että nyt mä sitten tästä niitän. Vaikka mä tiesin, että jos mä annan, niin kyllä mä varmasti jossain vaiheessa niitän. Toivottavasti sait kiinni tästä, mitä mä niin kuin tarkoitan. Eli kaikessa meidän antamisessa on aina niin kuin kyse meidän sydämen asenteesta Jumalaa kohtaan. Ja hän näkee sen ja hän testaa sen ja hän myöskin niin kuin puhistaa meidän asenteet. Jos siellä on jotain vääränlaisia asenteita, niin hän puhistaa. Ja vitsi, pyydä Jumalaa näyttämään, että jos sun sydämessä on jonkinlaisia niin kuin vääriä asenteita, ihan niin kuin mistä tahansa asiasta, niin tadaa, sieltä tulee sitten Pyhän Hengen valon heitin ja paljastaa ne pimeyden kätköt, jotta sä voit sitten antaa ne Herralle ja päästä niistä vapaaksi. Halleluja. Jatketaan. Mulla on tässä lista näitä. Sitten oli tämmöinen tapaus tuossa
joku vuosi sitten mun yhdellä tuttavalla oli vähän semmoinen vaikea tilanne ja mä tiesin, että hän haluaisi päästä niin kuin keskustelemaan siitä sielunhoitoterapeutille mutta mä tiesin, että se ei ole sille oikein taloudellisesti niin kuin mahdollista. Ja sitten niin kuin Jumala vaan laski mun sydämelle sellaisen ihan valtavan halun maksaa sille 10 kerran sielunhoitoterapia. Ja mä sitä asiaa siinä mietiskelin muutaman päivän ja rukoilin ja halusin olla niin kuin ihan varma, että se nyt todella on se, mitä Jumala tahtoo. Ja sitten mä olin ihan varma siitä, että se on, että se ei ollut kyllä mun oma ajatus. Ja sitten mä tein sen. Ja mä ajattelin, että kyllä mä sen pystyn tekemään. Mä olin kuitenkin niin kuin hyvässä työssä jo silloin että vaikka kyse oli silloin niin sitten niin kuin useammasta 100 eurosta, niin mä tiesin, että mun ei tarvitse maksaa sitä kerrallaan, että kyllä sillä nyt jonkun aikaa menee, kun se sen 10 kertaa siellä käy, että mähän maksan sen sitten niin kuin osissa. Ja sitten mä tein sen ja siinä varmaankin 3 kuukauden sisään ehkä suunnilleen, niin sitten Jumala alkoi puhumaan mulle, että mun täytyisi pyytää niin kuin palkankorotusta töissä. Ja sitten mä pyysin ja mä sain erittäin hyvän palkankorotuksen silloin, joka kattoi niin kuin moninkertaisesti sen, että kun mä olin maksanut sen mun kaverin sielunhoitoterapian. Toki enhän mä nyt voi sanoa, että se nyt oli niin kuin vastaus juuri siihen asiaan, mutta näin mä oletin. Ja taas mä niin kuin vaan kiitin Jumalaa siitä, että miten hän ei niin kuin oikeasti ikinä jää meille velkaa. Että jos me tehdään se asia, mitä hän pyytää, niin siis me voidaan olla aivan varmoja siitä, että ennemmin tai myöhemmin niin Jumala palkitsee meidät niin kuin moninkertaisesti. Ja nyt sitten viime aikoina on ollut paljon sellaisia tilanteita, että ihmiset on tullut antamaan rahaa. Esimerkiksi viime kesänä mä olin lomalla ja mä mietin, että kun mä teen yrittäjänä töitä, niin siitä lomasta ei kukaan niin kuin maksa mitään. Ja pikkasen joutui sitten miettimään, että mitä hän niin kuin tekisi lasten kanssa. Ja sitten yksi ilta niin yksi ystävä laittoi mobiilepeille muistaakseni jonkun 200 euroa ja sanoi, että tossa sulle, että halusin siunata sua, että tee lasten kanssa jotain kivaa. Ja mä olin sille, että no hallelujaa, että tää tuli kyllä niin kuin tosi hyvään saumaan ja me sitten käytettiin lasten kanssa niin kuin kesälomajuttuihin sitten se raha ja olin siitä tosi siunattu. Ja sitten me oltiin sitten tuon Carmenin kanssa pitämässä yhtä kokousta tuossa syksyllä täällä Lappeenrannassa. Ja sitten eräs henkilö siellä käveli kokouksen jälkeen mun luokse. Mä olin rukoillut siis talvirenkaina. Mä sanoin, että Herra, mä haluan hyvän diilin talvirenkaisiin. Että mä tiedän, että niihin menee niin kuin monta 100 euroa rahaa, että anna mulle ihan niin kuin järisyttävä hyvä diili. Ja sen kokouksen jälkeen niin yksi henkilö ojenti mulle kirjekuoren. Ja mä olin silleen, että no voi, että kiitoksia, ihanaa. Ja siellä oli niin paljon rahaa, että mä sain ostettua talvirenkaat niillä rahoilla itselleni. Plus vielä Jumala siunas sit mun niin kuin duunipaikan kautta sillä erikoisella tavalla, että mä sain kesärenkaat ja talvirenkaat aivan sairaan hyvällä hinnalla. Aivan siis törkeän hyvällä hinnalla. Ja mulla oli sitten myöskin niin kuin rahat jo niihin talvirenkaisiin. Ja mä olin tosi siunattu ja kiitollinen siitäkin. Ja niin kuin mä tiedän, että nyt sitten kun on tapahtunut näitä tämmöisiä, että Jumala on puhunut jollekin ihmiselle, että hei, anna Hannelle rahaa. Joku on laittanut vaikka 50, joku on antanut 100 ja näin. Niin mä tiedän, että ne on niin kuin siitä, että kun mä olen antanut muille. Että mä oon pyrkinyt aina olemaan mahdollisimman antelias
sen lisäksi, että mä oon palauttanut mun kymmenykset, niin Jumala aina antaa meille takaisin. Aina hän antaa takaisin. Ja nämä ei ole niin kuin, mä en puhu tätä niin kuin sillä lailla, että minä tässä nyt oon joku superantaja, koska mä en ole. Tai haluan olla. Jeesuksen nimessä olen superantaja. Haluan olla antelias antaja. Haluan olla niin kuin semmoinen ihminen, joka siunaa muita. Ja haluan olla semmoinen ihminen, joka niin kuin, rahoittaa evankeliumia ja näin. Mutta siis, että mä en kerro näitä sillain, että mä haluan tässä nyt jotenkin pröystäillä minusta itsestäni. Mä kerron näitä sen takia, että mä haluan pröystäillä niin kuin, Jumalalla ja sillä, niin kuin, että mitä hän tekee. Ja niin kuin rohkaista sua siihen, että sä niin kuin, jos sä oot ollut semmoinen tosi kitsas ihminen ja niin kuin, että sä et halua antaa ja sä et halua siunata muita, niin mä en halua loukata sua tällä, mitä mä sanon, mutta se ei ole Jumalan mielen mukaista. Oikeasti se on täysin Jumalan luonteen vastaista olla kitsas ja saita ihminen, koska Jumala on hyvin antelias. Hänen mielenlaatunsa ja hänen sydämensä on niin kuin antelias. Ja se tulisi olla myös meidän niin kuin sydämen asenne, meidän siskoja ja veljiä ja myös muita ihmisiä kohtaan. Ja niin jos sä huomaat sen, että sun sydän ei ole antelias, niin pyydä Jumalaa muuttamaan sun sydän, koska hän sitten siunaa myöskin niitä anteliaita ihmisiä, jotta ne anteliaat ihmiset voisivat olla vielä anteliaampia. Vielä muistutan, että jos et ole kuunnellut sitä mun kymmenysvideota tai katsonut sitä, niin kannattaa se katsoa. Siinä mä puhun niin kuin yhdestä antamisen niin kuin aivan perusperiaatteesta. Ja mä rukoilen, että Herra avaa sun sydämen niin kuin vastaanottamaan sen sanan. Ihan siis sen takia, syy miksi mä puhun näistä asioista on se, että mä tiedän sen, että Jumalan tahto ei ole se, että hänen oma kansansa elää köyhyydessä ja puutteessa, vaan hän haluaa, että me tullaan toimeen, että meillä on hyvää ruokaa, että meillä on hyvät vaatteet, että meillä on hyvä koti, että meillä on toimiva auto, että me voidaan niin kuin maksaa meidän lasten harrastuksia ja niin päin pois. Hän on hyvä isä ja se on hänen hyvä tahtonsa meille, mutta ne ei tuu ne asiat meille hengellisestä niin kuin manulle illallinen. Niin kuin Carmen aina opettaa sitä, että hengessä ei ole niin kuin ilmaisia asioita. Ei meidän pelastuskaan ole ilmainen, se on maksanut niin kuin Jeesuksen hengen. Hän maksoi siitä pelastuksesta niin kuin hengellään, niin me ei myöskään voida niin kuin ajatella, että asiat tuolta hengen maailmasta tulee meille kaikki ilmaiseksi, vaan se aina vaatii jotakin. Se aina vaatii sitä, että me uhrataan jotain. Ja sitä kautta ne siunaukset sitten tulee niin kuin meille. Ole siunattu.